Anna täällä moi, sun artistiäänikoutsi ja musaope. It's a great day, 'cause I react to Chris Stapleton. Valitettavasti ihan ensireaktiota mä en voi tästä kappaleesta tehdä, koska se on mulle tuttu, mutta se ei todellakaan estä mua nauttimasta tästä Austin City Limits livevedosta. Mennään. This groove, man. It's so laid back. Used to spend my nights out in the ballroom. Ooh! That's right. Liquor was the only love I'd known. His tone is so true to the record version. But you rescued me from reaching for the bottom and brought me back from being too far gone. You're right smooth. Yes, you are. It's Tennessee whiskey. You're right sweet, strawberry wine. You're as warm as a glass of brandy. And honey, I stay stoned on your love all the time. Oh my god! Tää on niin hieno veto jo nyt, ja täällä tapahtuu niin paljon, että mun aivot räjähtää. Mä haluaisin puhua jo kaikesta, mutta pidättäydyn nyt vielä, ja lupaan tarkastella esimerkiksi Chrisin riffejä, dynamiikalla pelaamista, sijoitusta myöhemmässä analyysissä. Look for love in all the same old places, y'all. Found the bottom of the bottle's always dry. Yes, it is now. But when you poured out your heart, I didn't waste it. Different people. 'Cause there's nothing like your love to give me. Tennessee whiskey. You're as sweet, strawberry wine. You're as warm as a... Okei, nyt mä en voi pidättäytyä tuosta riffistä puhumisesta. Riffeissä Chrisillä pään ja leivon asema vaihtelee hieman. You're as warm as a... Auttaisikohan se häntä kurkunpään liikkeen hallinnassa ikään kuin lukiten äänen hetkellisesti aina haluttuun riffin ääneen? Esimerkiksi Ariana Grande tekee samaa. You're as warm as a glass of Se ei näytä brandy. epäterveelliseltä. Ja hänen soundinsa on tosi terveen kuulonen. On your love all the time. It's so chill. So gentle. Tasty. That's right. You're as Tennessee whiskey. You're as sweet, strawberry wine. You're as warm
whiskey, Tennessee whiskey, oh, Tennessee whiskey, you're right smooth. It's Tennessee. That was a planned riff because I believe this is his wife went along with that modification. That was cool. You're right smooth. It's Tennessee you did there. whiskey, Tennessee whiskey, Nice. oh, Tennessee whiskey. Yes. Thank you all. Thank you. Tämä oli niin nautittava esitys. Mä sain sellaisen käsityksen tosiaan, että hän laulaa tässä vaimonsa kanssa. Ja kuinka upeasti he laulavatkaan yhteen. Heidän on varmasti helppo laulaa paljon yhdessä, ja he kaikesta päätellen laulavat paljon yhdessä. Hänen vaimonsa fraseeraa täysin samalla tavalla kuin Chris, käyttäen suoria noteja ja vibraattoa samoissa paikoissa, kuitenkin pysyen volaalisesti ja soundillisesti taka-alalla, tukien nimenomaan leadia, Chrisiä, kuten taustalaulajan kuuluukin tehdä. Tuo heidän katsekontaktinsa ja yhteytensä teki tästä kuitenkin mulle aivan erityislaatuisen esityksen. Well, Chris's husky, flexible, piercing voice just never fails to deliver. His grit sounds healthy, especially because he seems to be able to turn it on and off. Yes, he sang actually some clean notes too. I am going to show at least one place for you. But let's dive into deeper breakdown then. Täältä löytyy hieno esimerkki siitä, ettei kannata pelätä niin sanottuja rumia ääniä. Kaikkihan varmasti riippuu sanojasta, että mikä on rumaa ja mikä on kaunista. Chris on valinnut tänne hyvin mielenkiintoisen soundin. Joka on mix nasaaliutta ja twängiä. Kun soundia halutaan kääntää nasaalimmaksi, me käytetään nenäkanava ja sen käytön huomaa peittämällä sieraimet. Tää olisi puhdas twang. Eli mun soundi ei muutu, kun mä peitän mun nenän. Nyt mulla oli sillä nasaaliutta mukana. Eli älä sekoita nasaaliutta ja twängiä keskenään, on eri asia. Kun Chris aloittaa tän, hänellä on mielestäni aika puhas twang. Mutta tossa kohtaa hän ottaa nasaaliutta mukaan. Chris pelaa täällä myös itse asiassa kielen asennolla. Kieli kaareutuu ensin vahvasti twang-asetukselle. Mä laitan tästä tarkempaa tietoa vaikka tänne videon alle tuonne infoboksiin, jos haluat tutustua. Hänellä on tässä myös vahva äänihuulikontakti alussa. Ja sitten fraasin loppua kohden Chris laskee hieman kieltä ja vetää äänen sijoitusta taaksepäin. Tilaa on kuitenkin vähän. Kuunnellaanpas. Vibraaton aikana sillä vilahtaa enemmän tilaa ikään kuin vocal restinä. Look for love in all the same old places, Tykkään tosta yliheittävästä vibraatosta. Se siis
heiluu ikään kuin siinä laulettavan nuotin yläpuolella. Sitten ei tarvitse mennä kauheasti eteenpäin. Okay. This performance is filled with subtle, carefully thought dynamics. Such a pleasure to hear how he can put more weight on one word or even one syllable. For example, whiskey. But this bluesy part here really got me. Love on tosi pyöreä ja resonoiva, mutta katsotaan mitä sen jälkeen tapahtuu. 'Cause there's nothing like your love to give me. Vibrato itse asiassa heittää siellä jo vähän päääänen puolelle. Mutta love on aika pyöreä ja resonoiva. Siitä pompataan nopeasti keskustelemaan to get me. There's nothing like your love to get me. Tosi takana. Vähän tilaa, jopa Fry-mainen falsetto-soundi. Siitä katsotaan mitä tapahtuu. There's nothing like your love to give me. Ihana crescendo tuli sieltä myös. Tuon falsetto Fry soundin jälkeen äänensijoitus pomppaa taas eteenpäin beltti jean kautta. You're a smooth. Ja itse asiassa dynamiikka hieman pienenee. Volaa hieman vähenee kertsiin. Tulee se smooth vaihde takaisin. Like your love to give me. Your oli itse asiassa kovempi volaltaan kuin smooth. Vielä yksi juttu. Mulla on mielen päällä. Siihen pitää kelata hieman. Haluan mainita asian, josta mä paasaan aika paljon, mutta syystä. Katsohan Chrisin ilmettä. You're a sweet strawberry wine. Joo. Chris tällä näyttää oivan esimerkin siitä, kuinka suurin osa vokaalityöstä tapahtuu suun sisällä, erityisesti kielessä. Sun ei tarvii ylilausua. You're as sweet as strawberry wine. You're as sweet as strawberry wine. Lausumisen ei pitäisi tuottaa ylimääräisiä tahattomia ilmeitä kasvoilla, vaan ilmeiden tulisi olla hallittuja, esittäjän omataiteellinen valinta siis. Laulaessa on hyvä miettiä koko fraasi ja antaa vokaalien virrata mahdollisimman yhdenmukaisesti. You're a sweet strawberry wine. Sen sijaan, että menisi sana kerrallaan. Ja tässä Chris menee upeasti yhdenmukaisien vokaalien kanssa fraasin läpi todella rennolla naamalla. You're a sweet strawberry wine. Biisin sanomasta sen verran, että muhun todella iski se, että tässä vaihdettiin alkoholismin pohjaton kuilu rakkauteen. 'Cause there's nothing like you to get me. Se todellakin tuli läpi tästä esityksestä hänen ja hänen vaimonsa kanssa. Mutta mitä mieltä sä olit tästä vedosta ja mun reaktiosta siihen? Tuu kommentoimaan tonne alas, heitä mulle uusia biisi-artisti-bändiehdotuksia, anna tälle videolle tykkäys, tilaa mun kanava ja klikkaa sitä kelloikonia, et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!